Why would I betray you? We all have our secrets. We just didn't get to yours yet. James Bond viettää eläkepäiviään naisystävänsä Madeleine Swanin kanssa. Rauhainen elo kuitenkin keskeytyy terroristijärjestö Spectren hyökätessä Bondin kimppuun. Vaikuttaa siltä, että Swanin menneisyyden salat aiheuttavat iskun, jonka vuoksi Bond jättää naisen taakseen. 5 vuotta myöhemmin CIA:n Felix Leiter tulee värmäämään Bondin taistelemaan Spectren jämiä vastaan. Samalla asialla on kuitenkin myös Nomi, MI6:n uusi 007 sekä mysteerinen mies Madeleine Swanin menneisyydestä. Vuoden 2006 Casino Royale Daniel Craigin ensimmäinen James Bond-elokuva oli kovaa kamaa. Se teki 13-vuotiaaseen kuvakarjuun suuren vaikutuksen ja haluamaan nähdä lisää Bondin seikkailuja. Vuosien saatossa onkin tullut nähtyä kaikki viralliset 007-elokuvat ainakin kerran. Craigin tähdittämät elokuvat ovat olleet kaikki ensimmäisellä kerralla viihdyttäviä, mutta sittemmin Casino Royale ja Skyfall ovat nousseet ylös erinomaisina elokuvina, Quantum of Solace ja Spectre taas heikompina. Nyt on kuitenkin Craigin aika jättää rooli taakseen viimeisellä elokuvallaan, ja onneksi ihan viihdyttävällä sellaisella. Pitää myöntää, että elokuvaa katsoessa sattuin olemaan hyvin väsynyt. Tämä saattoi osin vaikuttaa siihen, miksei elokuva iskenyt minun kuitenkaan niin lujaa kuin olisin toivonut. Joka tapauksessa elokuvan liki 3-tuntinen kesto tuntui turhan vahvasti. Siinä missä tämän vuoden samanmittaiset Dune ja Eternals kulkivat nätisti eteenpäin, tuntui, että No Time to Die olisi hyvin voinut pudottaa hiukan kohtauksia tai ainakin tiukentaa tahtia sieltä täältä. Esimerkiksi kohtaukseen, jossa eräs tohtori kidnapataan, olisi voinut riittää parin lauseen ekspositio, tai kohtaus, jossa Blofieldin vankihäki valui hitaasti esiin, tuntui kestävän ikuisuuden. No Time to Die on kuitenkin myös täynnä Bond-leffoille tyypillistä toimintaa, joka on pääasiassa erittäin tehokasta. Näemme makeita stuntteja hyppivistä moottoripyöristä sekä agenteista taistelemassa joukkoa vihollisia vastaan. Taka-ajoissa tuntuu olevan hyvä tekemisen meininki, joka varmasti ilahduttaa toimintafaneja. Heikompana puolena olivat sitten ampumakohtaukset, joissa sankarit ampuivat pimeissä tiloissa jonnekin, ilman että katsoja kunnolla tunsi laukausten vaaraa. Näissä kohdissa myös agenttien ylivoimaisuus korostui turhan paljon. Bond toimii aina paremmin, kun asiat ovat hänelle vaikeita. Elokuvan parasta antia ovat sen näyttelijät. Kaikki tuntuvat tulleen pelaamaan täydellä sydämellään, tietäen, että kyseessä on Daniel Craigin viimeinen Bond-seikkailu. Mies itsekin on todella kovassa vedossa. Alusta loppuun hän näyttää, miksi tuli roolissa niin rakastetuksi. Hänen rujo, kovanaamainen performanssissa jälleen maalaa kuvan kovia kokeneesta murhaajasta. Mutta tällä kertaa Craig saa ripotella hahmonsa lisää inhimillisyyttä ja antaa hahmon iän tulla esiin. Erityisesti tämän kohtaus Jeffrey Wrightin esittämän Felixin kanssa oli todella lämminhenkinen. Wrightista puheen ollen, hänkin on elokuvassa loistava. Felix Leiterin hahmo jäi lopulta aika vähäiseksi Craigin Bond-aikana, mutta Wright ottaa roolin niin tosissaan, että pienetkin hetket riittävät vaikutuksen tekemiseen. What If-arvostelujani katsoneet tietävät minun suorastaan rakastavan miehen ääntä, ja No Time to Die ei tätä muuta. Wrightilla on loistava, samettinen presenssi, joka toivoisi pysyneen elokuvassa mukana alusta loppuun. Tulokkaina elokuvassa nähdään muun muassa Lashana Lynchin esittämä Nomi, uusi 007, sekä Ana de Armasin esittämä CIA-agentti Paloma. Kumpikin tuo todella upean lisän Bondin maailmaan läsnäolollaan. Sanoisin jopa siinä määrin, että toivoisin sarjan elokuvien ottavan nyt tauon Bondista ja keskittymän näihin kahteen. Lynchin Nomi on no bullshit-tyyppinen tuore 007, joka heti vakuuttaa voimakkaalla läsnäolollaan. Lynch osoittaa karismallaan olevansa aivan yhtä kovaa kamaa kuin Bondkin, näyttäen miltä 2020-luvun agenttielokuva voisi näyttää. Hän on uskottava toimintakohtauksissa sekä vakoojana toimiessaan baarissa ja Bondia vietellessään. Olisin kenties toivonut vielä lisää hänen mielenmaisemaansa kuvausta sekä hänen versiotaan vakoille tyypillisestä seksuaalisuuden hyväksikäytöstä. Lashana Lynch joka tapauksessa näyttää omaavansa elokuvatähden karisman, jota haluan nähdä tulevaisuudessa lisää. De Armasin Paloma taas on hyvin erilainen verrattuna Nomiin. Paloma sanoo käyneensä 3 viikon koulutuksen ja hetken tämä jopa näyttää uskottavalta. Hahmo on nimittäin erittäin kupliva hässääjä, jonka keltanokkaisuus tuo todella oivaa huumoria elokuvaan. Hän tuntuu olevan upealla tavalla innoissaan työstään ja kohtaamisestaan Bondin kanssa. Tämä raikas persona tekee myös sitten hänen toimintakohtauksistaan vielä hauskempia, kun hän osoittautuukin muiden agenttien veroiseksi taistelijaksi.
Elokuvassa Paloma esiintyy vain hetken aikaa, mutta tulevaisuudessa todella haluaisin nähdä hänet ja Noomin työskentelemässä yhdessä. Elokuvan pääpahista Lucifer Safinia esittää Rami Malek. Sanoisin hänen hahmonsa olevan elokuvan heikompia linkkejä. Malek tekee kyllä ihan oivaa työtä karmivan vähäeleisenä, pahiksena mulkosilmineen, mutta hänen motiivinsa eivät vain jaksaneet kiinnostaa minua. Kun Safin ja Bond kohtaavat, huomasin toivomani kohtauksen menevän pian ohi, sillä näiden kliseinen "emme ole niin erilaisia" puhe vain väsytti minua entisestään. Hyvästinä Craigin Bondille No Time to Die tekee ihan kelvollista työtä. Elokuvassa on viitteitä aiempiin osiin, jotka auttavat reflektoimaan hänen läpikäymänsä matkaa. Tutut hahmot M, Q ja Moneypenny käväisevät kaikki elokuvassa mukana viimeisellä retkellä. Elokuvan sydämenä on kuitenkin Bondin suhteen Madeleineen ja kysymys siitä, voiko hän luottaa kenenkään ja siihen, mitä hän jättää jälkeensä. Bondin työn aiheuttamat arvet tulevat erittäin selviksi elokuvan aikana, joskin luulen, että tähänkin olisi voinut syventyä enemmän. Mutta kun elokuva vihdoin saattaa hahmon matkan päätöksensä, meinasi minullakin tulla tippa linssiin. Eräs Bond-elokuvien tärkeimpiä elementtejä on totta kai mieleenpainuvat tunnusbiisit. Ikäväkseni No Time to Die -nimeä kantava laulu ei toiminut minulle. Billie Eilishin matalan energian tyyli ei vaan saanut minua millään tasolla innostumaan. Kun vertaan bangereihin, mitä aiemmat 4 Bond-elokuvaa tarjosivat, oli tämä erittäin ikästyttävä kokemus. Odotin biisin vain lähtevän käyntiin, mutta turhaan. Yhteenvetona 007 No Time to Die on kelpo lopetus Daniel Craigin työlle James Bondina. Se tarjoaa varmasti paljon iloa sarjan faneille sekä erittäin hyvän idean tulevaisuudelle. Se ei kuitenkaan päässyt minun kohdallani ihan niin vahvasti ihon alle kuin olisin toivonut. Kokonaisuudessaan se sujahtaa nätisti Craigin parempien ja huonompien elokuvan väliin kolmanneksi. Ykkösiä taas ovat katsojat, jotka jättävät alas kommentteihin positiivisia ja rohkaisevaa palautetta. Yläpeukku ja tilanappi myös kaipaavat mäiskettä. Mitä mieltä te olitte Daniel Craigin Bond-taipaleesta tai tästä leffasta? Rakkautta ja kunnioitusta kaikille.